Sinulla on yksi harvesteri. Että tosi isäs vettä. Mä en tietenkään yllä vittu ampumaan ton. No ampukahan tuo hemmetin avatari. Avatari! Nyt heti! Missä? Nyt lähtee nimittäin aarit tuokin tosta. Perhanan perunat. No, sinne meni. Nyt se tulee uudet avatarit. Voi jumalauta. Tätähän muutama mounttitankki tässä avuksi tuo. Noinkohan nuo on paskan tuhottu tuo base generator vai mikä anka. No ei vitu vittu. Devastaattoreita, mitäs ne oli? Oli muistaakseni lentäviä pervoja. Ja tässä lähetä minun unitit. Aha! No heipä hei vaan vittu teillekin. Jep! Siinä on sitä lentävää mölli. Ihan riittämi. Oi vittu. Tuhatkahan nyt. Ja nodiikki on vielä siellä. Dodi dodi dodi. Jaha, sinne meni minun mammuttitankki. Huhu. Ja nodiikki käy meitä vastaan sotta. Tai siis no, ne taas ilmestyi jostain. Perseen reiästäni. Mitäköhän mun pitäis tehdä, että mä pääsin tämän läpi? Varmaan rätkästä ion kannulle tuohon. Isso äskä. No kättä, että vitu silent bomb. Niillä on varmaan... Joo, siellä on base. Vois käy vähän tutkailemassa. Noh noh. Minikäs teet nyt laittas? Miksi näitä voi laittaa minnekin? Otetaanko tää perävoja? No ei sitten. No jaha. Vaatte se muista sitten vielä orkastraikki tuohon ihanasti. Ukot kuolee, no yhdet menee ihan paralyysiin varmaan. Dodi dodi. Yks orkakin ihan mittasi. Huonompi homma sille. Täällä pitää hypätä tuonne. Ei sulla on kovin vaikeammasta. Tuo parraksinko työ tarvitse? Joku armor, mä tietenkin. Taas on vitun nodi. Ärsyttäviä, eli huliluptereita. Tuolla on näkyy tää nodi defujakin. No. Tähän kommandokki toi. Ai niin, tuo tarvitti se hemmetin upgradeit tuo täs. Hyviä. No. Kun on osa se upgrade, niin mä voisin hyökätäkin tuonne iskeen ion kanonille. No, nyt tulee kommando siellä. Ai niin, vois tietenkin upgradeita kaikki nämä. Pikkusen paremmin ehkä selviäis tuolla.
No se tuli kommandokki. Minä osuin ne tuohon laittaa, kun mä kuolen heti. Pitääkö tehdä muutama strat... Eiku Firehafki. Onks nuo yltä ampumaan tuolla? Komposte ja armori. Mitäs se teki ikään? Se antaa jotta... Siis... Jaa. Nähän tuosta nyt... Tää on mitään hyötyä. Tästä on hyötyä. Tuostakin on hyötyä. Noin, kohta minä pääsin nuo tappamaan tuosta. Enemmistö jaatu nyt discoverit. Missä? Siellä. Siiloja tarvii vaikka koko ajan tulee. Tai siis... Koko ajan raha menee. Mä teen tällä kertaa kunnon hyökkäyksen, ei kukaan ainakaan kuole tossa. Tai siis, vittu. En ainakaan häviä. No niin, paskas vaan sille kaikki. Nyt lähtee kyllä ehkä minulta osaa tossa. Todii, siinä meni kaikki muut paitsi se, jota minun piti tappaa. Voi hemmetti. No nyt pitäisi mennä ainakin jonkun siellä kanssa. Noin, sinne meni nuo. Se tulee taas aleiria. Ja iske yltysyltys samaa aerin, anti-aeriin. No niin, käykö pystyt nyt tappamaan se tuolla on tommoset iloiset höskät tässä. No, iske käänny siihen, älkää. No niin. Siinä meni avatari. Siinä tulee nuo ja... Hypätkää. Kaikki työperunat. No. Sinun vaan ja sinäkin. Heipä hei. Tullaan vähän käymään teidän puolella tässä nopeasti. Jos nyt päästään, kun teillä on tää helveti... Avatar of... Mitä työ ootte? Avatare. Ihan helvetisti. Ei, ette juoksin, siellä on noita vitu... Vittu. Ampukaa vaan nuo kaikki viholliset tässä. Tai sitten juoskaa karkuun. No. Tulkaa nyt sille. Karkuun. Niillä on muutamat tyypit tossa. Ai vitsi, tuho on niin ihana rätkättänyt tämän ionkannon. Heipä hei! No mitä vittu? No jaa, ne spämmät joukkoon jatkuvalla syötöllä tuli. Tankit on ihan valmiin, nyt vaan tuon hyökkäämään. Nyt nuo häälautuu, kun ne on paikalla ja... Niin edespäin. Sieltä lähtee mun tankit. Tähän vähän lisää mamptitankkeja. No vittu, siellä on hirveä elämä lisää, entä peränään pervoja. Orkat tulee heti, onneksi. Tankin luulisi ainakin lähtemään, tai sitten kaikki muut ukot. Onko se aarikammahan mitään oikein, kun noita on noita... Hemmoja tossa. Kunnolla vaan uuteen. No en minä näytti, kun mä jossain lentä. Vois tää paradropit tuo.
No jaa, nyt mä tiedän minkä takia mulla viimeksi meni rikki tommonen. Mä kyllä kuolen aika nopeasti. No tää hemmetin Black Hand ja ne tuhoanu ihan helvetin nopeasti. Oi vitu vittu. Tuhotkan nuo nopeasti. Nuo ihme antitankki hörhelet pois ja tuo sinä. No, ampukahan nyt. Hyökätkääpä toweriin, noin. No, niillä on taas hirveet kasat tossa.